Kariniemi teki kotimaahan tämmöisen kirjoituksen, missä hän läpi kävi käytännössä mahdollisesti Ring of Poweriin liittyvää käännösvirhettä tai Tolkienin maailmankuvaa tai jotain. Ja tämä puhe tästä tai jostain on todella todella tarpeellinen sen takia, että tämä itse teksti on suoraan sanoen semmoinen, että sen lukeminen synnyttää minunlaisessani ihmisessä hyvin voimakkaasti hiusten harmaantumista, turhautumisesta. Ja loppujen lopuksi minun hiukseni ovat niin harmaat, että Frodo luulee niitä satamiksi ja seilaa pois. Ja sanon näin ihmisenä, joka ei tunnustaudu miksikään erityiseksi sormusten herra-asiantuntijaksi tai harrastajaksi. Päinvastoin olen vieraantunut sormusten herran maailmasta niin voimakkaasti, että jos minulle sanotaan, että Ring of Fire, niin minun mieleeni ei tule mikään Sauronin silmän vaikutus Frodon näkemiin ja kokemiin asioihin, vaan sen sijaan minun mieleeni tulee takoateriaa seurannut ilta, varsinkin jos silisiä ovat ne takot. Mutta käydään tätä Karisen tekstiä läpi kuitenkin. Jos ihan ensiksi lähdetään siitä, että en toki pidä tätä Kariniemen tekstiä sinänsä ansiottomana, vaan siinä on ongelmia nimenomaan sen takia, että se muotoillaan Tolkien kommentaariksi, mutta sitten se käytännössä on enemmän jonkinnäköinen tämmöinen vertailu antiikin maailman versus Platonin näkemyksistä tuon puoleisesta, mikä on vähän sellainen, että sä asetat vastakkain antiikin maailman tuonella käsitykset ja Platonin, mikä on vähän semmoinen lol. Mutta joka tapauksessa tässä on niin kuin jossain mielessä ihan hyvä perusta, että on aina tarpeen muistuttaa, että erinäköiset versiot tuon puoleisista eri kulttuureissa on ollut erilaisia, ja hyvin helposti tämä Tolkienin varjomaailma heijastuu tämmöiseen perinteiseen haadekseen. Ja siinä mielessä me voidaan muistuttaa, että se muistuttaa myös jossain määrin vainajalaa, joka on vähän semmoinen niin kuin todellisuus, mutta harmaampi ja tylsempi ja ikävämpi, kun taas sitten kristinuskossa se tuon puoleinenhan on varsin valoisa ja mukava asia ja on tärkeää nähdä nämä asiat tavallaan erikseen. Mutta tämän kirjoituksen haaste on se, että siinä lainataan Bonaventuraa tarkemmin kuin Tolkienia. Tämä käsittelee Tolkienin näkemyksiä, mutta käytännössä tässä ei analysoida Tolkienin sanomisia, tässä ei lainata Tolkienin näkemyksiä mistään. Siinä puhutaan sen sijaan suoria viittauksia Platonin valtiosta ja muusta tällaisesta. Ja oikeastaan ainut, minkä varassa tämä roikkuu, tämä Tolkienin juttu, on se totta tai ei, mitä mieltä Tolkien tahansa onkin, niin se, mitä tästä Kariniemen työstä saa ylös, on vaan sen, että Tolkien oli käytännössä katolinen ja sitä kautta tämä teksti tulee tulkita tämän kautta. Ja tämä on vaikea asia, koska sanotaan näin, että Tolkien analyysiä on aina vaivannut se, että Tolkien itse on kiistänyt, että Sormusten herra olisi allegoria yhtään millekään. Ja tässä mielessä hänet on pakko asettaa eroon esimerkiksi C.S. Lewisista. Ja samalla me voidaan nähdä, että C.S. Lewisin Narnia-taso on niin kuin alleviivattu allegoria, ja se on tavallaan teos, joka silleen, huomaathan sinä varmasti, että Aslan on Jeesus. Silleen, ihan varmasti, oletko huomannut, että Aslan on Jeesus. Aslan on ihan oikeasti Jeesus, ymmärrä. Se on se, miten C.S. Lewis lähestyi tätä asiaa, mutta Tolkienilla on vähän tämmöinen irtonaisempi. Ja me voidaan tässä tavallaan nähdä se, että jos me mietitään auteur-teoriaa ja sen käyttämistä siihen, että ymmärretään, että mitä Sormusten herrassa tapahtuu, niin se on huomattavasti heikommalla pohjalla kuin se, että ruvetaan ymmärtämään Narniaa C.S. Lewisin maailmankuvan pohjalta, koska C.S. Lewis oli tämmöinen etusormen heiluttaja, jolla oli tavallaan semmoinen filosofinen näkemys siitä, että miten kristinusko menee, ja oltiin tuomataan siinä vittu lapsi, että Aslan ihan oikeasti on Jeesus. Tolkien taas oli vähän enemmän semmoinen, että se oli enemmän kaveri, joka ei tykännyt koneista ja melusta. Kuka voi syyttää, se kaveri taisteli toisessa maailmansodassa sommessa.
niin se hänen suhtautumisensa siihen, että miten voimakkaasti Sormusten herra on allegorinen tai teologinen, on heikommalla pohjalla. Mutta silti samalla, hei kamaan! Kyllä me kaikki voidaan sen verran olla Kariniemen kanssa samaa mieltä, että jo tämä ajatus siitä, että sulla on tämmöinen mahtisormus, joka tekee näkymättömäksi ja se liittyy tämmöiseen valtaan ja turmelukseen, niin kyllähän se aika voimakkaasti löytyy Platonin Ring of Gygax. Ei sentään Garygygax, se olisi hieno Ring of Garygygax. Siinä olisi mahtava näkymättömyyssormus, mutta I digress. Mä näen, että tässä on tavallaan haasteena se, että tämä kaveri vetää tämmöistä teologista tulkintaa hyvin voimakkaasti pelkästään sillä argumentein, että Tolkien oli katolinen. Ja sanotaan näin, että jo vaikka se teos olisi täsmälleen niin kuin on kuvattu, niin mä pidän tätä tosi heikkona. Ja mä sanon tämän semmoisena kaverina, joka ei gatekeepaa, mutta en nyt sano olevani mikään Tolkien asiantuntija tai muuta. Mitä nyt, mä oon semmoinen kaveri, joka on joskus vuosikymmeniä sitten lukenut Sormusten herran urakalla ja Silmarillionit urakalla. En ole miettinyt niin syvästi sitä aihetta, mitä nyt joku Deep Geek saattaa pyöriä taustalla, kun menen nukkumaan. Ja se on siis tämmöinen YouTube-kanava, missä on niinku Witcherista ja jostain Game of Thronesista ja sitten tietysti myöskin Tolkienin teoksista niin tämmöisiä erinäköisiä tekstianalyysejä ja muita. Ja siellä käytetään lainauksia huomattavasti enemmän kuin tässä Kariniemen tekstissä. Ja sanotaan näin, että kenelläpäs nyt ei olisi, koska hän ei lainaa Tolkienia yhtään missään. Jopa ne mun vitsiväännelmät, missä mä oon tulkinnut Sormusten herraa freudilaisesta näkökulmasta saadakseni kikkelivitsejä, niin siinä on, mä en tiedä miten sen sanoo, nollasta on paha kertoa, mutta moninkertainen ne määrä. Minulla on niitä sitaatteja suoraa Sormusten herrasta, kun mä teen vitsiä. This is unacceptable! Ymmärrättekö? Ongelmana on se, että hän rakentaa analyysin, joka on teologisesti vahva ja sitten Tolkienin kohdalta, että niin kuin Tolkien oli tota mieltä, jaa missä? Ja tämä on se ongelma, koska vaikka Tolkien olisikin sitä mieltä, niin mistä mä pystyn tarkistamaan sen? Lukemalla kaikki Tolkienin kirjeet ja kirjat. Ja sitten en löytänyt mistään, voisitko kertoa mistä? Tämä on se ongelma, tämä on se, miksi viitteitä käytetään, että ihmiset voi tarkistaa ja tutkia. Että jos mä esimerkiksi esitän väitteen, että Silmarillionissa on maailman oudoin vertaus niin kuin auringon pimennyksistä, niin kyllä te haluatte sen sitaatin, että mitä siellä lukee. Olkaa hyvä. En mä paljon pyydä, mutta tänään mä pyydän tämmöisistä kirja-analyyseistä. Mutta avatakseni tätä minun analyysiäni, niin on pakko ottaa se osio, mistä mä olen Kariniemen kanssa samaa mieltä ja pystyn sitä vähän sitten avaamaan ja ehkä vähän tavallaan perustelemaan hänen puolestaan, eli hän on jättänyt työn kesken, niin minun on sitten tartuttava, koska hän käytännössä antaa tähän tämmöisen yhden kohdan Ring of Powerista. Ja se, minkä takia mä puhun näitä gatekeeping-jutuista, on se, että käytännössä Ring of Power on tällä hetkellä hyvin voimakkaasti osana tämmöistä arvokonservatiivista kulttuurisotaa, että se on semmoista osa semmoista vokepaheksunta. Ja se on usein laadultaan hyvin heikkotasosta ja tavallaan tässä kulttuuriympäristössä, jos joku tulee mainitsemaan jotain Ring of Powerista, niin mä otan sen aina sillä lailla, että se joko ymmärrät tai sun pitäisi ymmärtää tämä konteksti, missä sä kirjoitat. Ja tämä yksi kohta Ring of Powerista on mielenkiintoinen, koska hän on ottanut siitä esiin tämmöisen ajatuksen siitä, että kun Galadriel puhuu Unseen Worldista, niin se on käännetty varjomaailmaksi. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen, koska tämä Sormusten herran maailma ei todellakaan pyöri sillä tavalla, kun se toimii kolmantena aikana. Eli mä lähden tässä nyt jo suoraan lähestymään siihen, että kun me mietitään sitä, että mitä Tolkien on sanonut, niin Tolkienilla on tärkeä erottelu, jos hän puhuu, että Land of Shadow tai jotain, että tällainen suomeksi käännetty varjomaailma, niin se viittaa suoraan Mordoriin, fyysiseen paikkaan ja sitten ehkä jossain määrin tämmöiseen metaforiseen mielentilaan, missä Mordorilla on riittävästi valtaa tai jotain tämän tyyppistä.
Eli me voidaan ymmärtää, että varjomaailmassa ne tuskin on käynyt, Mordor ei ole nyt se asia, mistä ne puhuvat. Hän on käynyt Unseen Worldissa. Ja Unseen World taas on semmoinen, että kun me mietitään sitä kolmantena aikana ja Sormusten herran aikana, niin me kaikki tiedetään se, että miten valtasormukset syntyy. Tai ainakin tiedetään, jos ollaan kuunneltu Deep Geekkiä. Deep Geekillä on kokonainen video siitä, että mitä kaikista mahtisormuksista tiedetään. Että mitä aineistoa siitä on olemassa ja mitä siitä tiedetään. Et kun meillä on Frodo, joka laittaa sen sormuksen sormeensa, niin käytännössä se paikka, mihin menee, niin se on niinku Wraith World, joka siis Wraith ei ole varjo, paitsi sitten kun se käännetään suomeksi, niin ne saattaa ehkä jopa olla sormusaaveita tai jotain tämän tyyppistä. Siihen on kielikäännös ihmisillä varmaan ihan helvetillinen urakka ollut. Erityisesti sen takia, että jo tämä Wraith on niinku Tolkienin mytologiassa vääntynyt tosi jännäksi, koska ne ei perinteisessä mielessä ole epäkuolleita. Tässä on taas tärkeä muistaa se, että Tolkienin nämä sormukset toimii tavallaan tietyllä tavalla, ja se säilyminen, preservointi on niissä tosi tärkeä. Ja sitä on käytetty sen teoksen läpi niissä metaforissa aika johdonmukaisesti. Jopa ne, jotka on katsonut vain leffat, niin ne tietää sen, että se on se vertaus siitä, että on niin kuin voinpala, joka on levitetty liian suurelle leipäviipaleille. Ja tämä on tavallaan symbolinen juttu. Eli sormusaaveet ei ole kuollut, niiden elämää on vaan venytetty ja vanutettu niin, että se niiden olemassaolo on sellei almost non-existent. Ja se on hyvin mielenkiintoinen, koska me selvästi niin kuin nähdään se, että tätä tosi harva ymmärtää, ja tämä sopii tosi hyvin itse asiassa siihen Kari Niemen kuvaan siitä, että miten tässä platonilessa maailmassa, niin se voidaan tavallaan nähdä, että ei ole mitään ei-valoa, vaan on vaan niin kuin, toki siis tämä on Tolkienin metaforissa tosi vaikea, koska siellä on esimerkiksi näitä angoliatheja, jotka ihan suoraan niin kuin on täysin hämähäkkimäisiä olentoja, jotka kehräävät unlight, siis valon vastakohtaan. Ne ei tuota pimeyttä, vaan it's not darkness, it's unlight. Tämä on Tolkienilla tavallaan semmoinen niin kuin metaforinen osoitus siitä, että pahuus on ihan yhtä konkreettista tavallaan kuin se hyvyys. Että ei ole mitään pahuutta, joka on hyvyyden puutetta tai muuta tällaista. Ja tämä on tällainen jonkinnäköinen ehkä pukki tuossa Kari Niemellä, että hän on ehkä parempi teologi kuin Tolkienisti. Ja se on aika ilkeästi sanottu minulta, kun minä näytän tietävän paremmin, vaikka en ole mikään Tolkienisti tai mikään erityisen Tolkien tietäväinen. Mutta kuitenkin sitten kun me mietitään sitä, että miten sormuksen käyttäminen näkyy Sormusten herra, no leffoissakin, kirjoissa myös, mutta jo pelkästään Jacksonin elokuvat tietää sen, että kun se Frodo muuttuu näkymättömäksi, niin se tavallaan ei. Että käytännössä on tämmöinen, sitä ei voi kutsua tuonpuoleiseksi oikeasti, se on vähän niin kuin sivuulottuvuus, toinen ulottuvuus, tai se on niin kuin meidän todellisuus, mutta vähän eri kulmasta. Ja se on Unseen World. Se ei ole varjomaailma sinänsä, vaan se on Unseen World, joka on kolmantena aikana käytännössä hyvin voimakkaasti Sauronin vallan alla. Eli me voidaan nähdä, että Morgothin ja Sauronin pahuus on ottanut valtaansa osan Unseen Worldista, ja tämä osio on Wraith World. Ja kun sinä laitat sen sormuksen sormeen, niin sinä olet näkymätön tavallisille ihmisille, mutta sitten sinä olet hyvinkin näkyvä ja kiinteä tässä Unseen Worldissa, joka tässä kolmantena aikana on hyvin suurelta osin sama kuin Wraith World. Mutta Ring of Power sijoittuu toiselle ajalle, jossa rakennetaan sormukset, ja siellä käytännössä me tiedetään Tolkienin omista sanomisista ja omasta metaforastosta, että käytännössä se Unseen World on hyvin vähänä siinä vaiheessa. Se on tavallaan se koko pointti, ne sormukset rakennetaan, se valta otetaan, ja se Unseen World, josta ainoastaan osa on Shadow Worldia, käytännössä vallotetaan. Tämä on se, mitä niin kuin metafyysisesti tapahtuu Tolkienissa. Ja kun Ring of Power sijoittuu toiselle ajalle, niin se Unseen World on hyvin vähän Shadow World, joten se käännös varjomaailma voi toimia tosi hyvin kolmantena aikana, mutta ei siinä ajassa, missä tuo sarja kertoo sen tapahtuvan, eli toisessa ajassa.
Ja tämä voi kuulostaa saivartelulta, koska se on sitä, mutta samanaikaisesti tämä on just se, miten kaikkea teologiaakin tehdään. Ja tämä on tavallaan se juttu. Karin Niemi tietää sen, että hän mielellään siteeraa kaikkea Bonaventuraa ja muita. Hän siteeraa Raamattua, hän siteeraa filosofeja. Mutta käytännössä me mietitään sitä, että meillä on joku Raamattu. Niin eihän sen siteeraaminen mitenkään eroa siitä, että sä siteerat jotain fantasiamaailmaa, jonka metafysiikkaa sä kuvaat ulkomaailmalle. Ei siinä ole mitään eroa. Ja tämä ei ole loukkaus, että Raamattu on satukirja, vaan että satukirjat on vähän niin kuin Raamattu. Mä ylevöitän. I'm not that mean that I sound. Tai okei, mä oon ilkeämpi kuin miltä mä kuulostaa, mutta tämä analyysi ei ole niin ilkeä. Tarkkana nyt tässä. Oikeasti. Ja tarkkana täytyy olla, koska mitä vittua. Ja niin kuin saatatte arvata, niin nyt tullaan videossa siihen kohtaan, missä mulla alkaa nousemaan voimakkaita erimielisyyksiä, paitsi lähdeviitteiden puutteellisuudessa, niin myöskin siitä, että niin kuin, mitä helvettiä. Täällä rupeaa pyörimään semmosia konsepteja kuin turmeltumattomat haltioiden mahtisormukset, jotka toimivat metaforana sakramenteille. Mitä helvettiä oikeesti? Me tiedetään sormuksista yksi vitun... kaikki tietää mahtisormuksista yhden vitun asian. Yhden... Sen lisäksi luotiin yksi, jonka funktio oli mikä tarkalleen ottaen. Tämä ihminen ei ole ymmärtänyt sitä metafysiikkaa, millä tavalla mahtisormukset vaikuttavat eri rotuihin, mitä Tolkienilla on. Me voidaan nähdä se siinä, että käytännössä ainoastaan sormusaaveet on käsittääkseni toimineet hyvin tyylipuhtaasti siten, kun toivottua on ollut. Haltioiden kohdalla se on it's complicated, mutta ei mitään turmeltumattomia mahtisormuksia ei ole. Kääpiöt oli hauska pettymys. Eli käytännössä kääpiöt oli niin resilienttejä, että niillä ei tule semmoista sormusaaveeksi kääntymistä. Että sen sivutuotteena oli vaan se, että niistä tuli hirveän ahneita. Että jos annat kääpiölle mahtisormuksen, niin sitten se kääpiö ahnehtii kultaa ja rikkauksia ja kaikkea muuta tällaista. Ja sitten se ei tavallaan ollut yhtä tyydyttävää kuin se, että ihmisistä tulee kunnon sormusaaveita, jotka sitten ovat käytännössä pahan tahdon noudattajia ja näin edespäin. Mutta tämä on niinku hyvä muistutus siitä, että tässä kun me puhutaan näistä metaforista, niin selvästi Karin Niemi tavallaan ymmärtää sen, että ihmisillä on vähän outo käsitys siitä, että miten tämä Unseen World toimii osittain sen takia, että ne on nähnyt lähinnä elokuvat. Ja se elokuva kuvaa sen Unseen Worldin tietyllä tavalla. Ja se oli siihen aikaan jossain määrin perustellumpaa, joskaan ei yhtä perusteltua kuin me voidaan ajatella kolmantena aikana. Mutta tämä sarja sijoittuu toiseen aikaan ja me yritetään silti noudattaa kolmannen ajan metafysiikkaa. It's bad, sanotaan näin. Ja mä oon sitä mieltä, että joo, tämä on tämmöinen pukki, joka tulee korjata. Mutta samalla me huomataan se, että kun hän on niin pettynyt siitä, että väärällä maailmankuvalla olevat ihmiset tulkitsee antiikin toisin kuin Platonin tuon puoleisen niin mukaisesti sen varjomaailman tai unseen worldin, tai mihin nyt tähän nyt halutaan laittaa termiksi. Mun tekisi mieli melkein käyttää varjomaailmaa vaan vittuillakseni, mutta jätän välistä. Se on unseen world. Se on ihan oikeassa siinä, joten mä lähden tekemään virheitä vaan sitä, että mä voin nostattaa hermon kireyspinnoja. Vaikka voisin ja mieli tekisi. Mutta kyllä, me voidaan niin kuin nähdä, että se sama ongelma, mikä on siinä, että ihmiset rupeaa tulkitsemaan tätä varjomaailmaa asiallisella tulkinnalla väärin, niin samalla tavalla tämä taivas ja tuonpuoleinen tulkitaan Kari Niemellä vähän tämmöisessä teologisessa näkökulmassa. Ja tässä vielä korostuu se, että hän näkee Tolkienin platonistisena. Osa näkisi sen uusplatonistisena, mikä on pikkasen eri asia. Ja mä itse näkisin taas sen, että kun mä luen itse Tolkienin, niin kyllä mä niin kuin näen sen, että katolinen kirkko otti vaikutteita sekä Platonilta että Aristoteleelta. Ja ehkä se on silleen, että C.S. Lewis on ehkä enemmän niin kuin platoninen, kun taas sitten
Tolkien on vähän voimakkaammin aristoteellinen näin niin kuin mun oman kokemuspohjan perusteella. Et mulla on vähän semmoinen olo, että se, että sä leimaat Tolkienin Platoniin vaan sillä, että se on katolinen, niin sä et ehkä ota sitä katolistakaan teologiaa sen koko rikkaudessa tähän analyysiin mukaan ja näin edespäin. Tässä on vähän tämmöisiä makuja. Mutta joo, jos te olette ymmärtäneet harmaat satanat, niin te tulette hyvin surulliseksi. Eikä vaan sen takia, että se on metafora sille, että Frodo ja Gandalf ja muut tämmöiset kuolee. Ja siellä on tämmöinen paratiisimaailma. Vittu, se on aika kauheata hobittipoloille. Tää ei ole mikään semmoinen niin kuin iloinen ja positiivinen asia välttämättä. Ja tää on se, mitä sun on tosi vaikea ruveta hyväksymään, jos sä luet Tolkienia silleen, että sä oot kristitty, sulla on kristillinen viitekehys ja sä hakkaat sen teoksen tyylipuhtaasti läpi. Mä näen, että Sormusten herrassa on ymmärrettävä, että siinä on katolisia vaikutteita, mutta siinä vaiheessa, kun sä rupeat tulkitsemaan, että tämä teos on jotenkin puhdas oppista katolisuutta, niin sä teet virheen. Ja samasta syystä sä et oikeastaan voi tehdä niin kuin auteur-analyysiä Sormusten herrasta. Se johtaa samaan ongelmaan. Se on jossain määrin pätevämpää kuin mitä se on niillä kavereilla, jotka selittää Tolkien kiistää, että Sormusten herra on allegoria yhtään millekään. Se on Tolkien omia sanontoja, mutta ne kirjat sanoo toista, kun sä luet ne. Sä huomaat, että ne ei ole mitenkään teologisesti neutraaleja. No vähän samalla tavalla otettava kuin se, että sä kuulet nykyajan arvokonservatiivi libertaari oikeistolaiselta, että niillä muilla on ismejä ja ideologioita, kaikki ideologiat on väärin, me ollaan vaan tolkkuja ja me ollaan vaan tolkun rationaaleja ja meillä ei ole tällaisia ismejä ja maailmankuvia. Ihanko varmasti näin on. Mutta mä niin kuin näen, että on syytä ymmärtää se, että Tolkienilla on enemmän teologista pohjaa niissä teoksissa kuin mitä voi arvata, mutta ei se mikään katolisen kirkon oppinäyte ole tai edes Tolkienin oman tämmöisen teologian ja uskontonäkemysten yksi yhteen vertaus. Se auttaa alkuun, mutta siitä tulee melkein enemmän este kuin apu jossain vaiheessa, kun sä menet analyysissä yhtään pidemmälle. Niin kuin tässä ilmiselvästi on ollut tarve, kun on pitänyt kaikkea Bonaventuraa ruveta nostamaan esiin VTF. Why you should do that? Että ei Tolkien ole tunnettu niistä Bonaventura-sitaateista ja muista tällaisesta, että why you do that? Sulla on tavallaan tarkoitus nähdä siellä teoksen takana enemmän kuin siellä ehkä on. Ja sama juttu autoren kanssa. Kyllä on ihan hyvä tietää, että Tolkien on ollut sodassa ja sillä on ihan, sieltä niin kuin näkyy tavallaan se, että me ymmärretään se, että miten sen ajan teollistuminen on vaikuttanut ja miten me voidaan sitosta jopa mahdollisesti Tolkien johonkin kotipaikkoihin ja muuhun tällaiseen. Mutta jos sä rupeat vetää tämän yksi yhteen, että Sauron on Hitler, niin sit sä oot mennyt liian pitkälle. It's fantasy, se on sinne päin, ei se ole mikään tämmöinen niin kuin dogmakirja. Mutta samalla me niin kuin nähdään se, että joo, sun maailmankuva vaikuttaa sun tulkintoihin ja sun mielikuvat vaikuttaa sun tulkintoihin. Jos sä oot nähnyt Sormusten herran elokuvat, niin sulla on syntynyt se vaikutelma siitä Unseen Worldista, ja sitä ei ole väärin kutsua varjomaailmaksi. Mutta sit sä et välttämättä ymmärrä, että hei, se Tolkienin kirjojen kautta on ehkä vähän erilainen kuin mitä sä olet ajatellut jonkun sarjan luojana tai kääntäjänä. Mutta sit samanaikaisesti meidän täytyy muistaa, että nämä ihan samat jutut tulee, kun me ruvetaan puhumaan jostain sakraaleista, sakramenteista ja tuonpuoleisesta ja taivaasta, jonne mennään harmaissa satamissa. Harmaat satamat on ihan vitun surullinen paikka, jos te ymmärrätte sen oikein. Ja teidän on syytä ymmärtää se oikein, koska jos te ymmärrätte harmaat satamat väärin, niin mä luulen, että olette ymmärtäneet koko kirjan väärin. Meidän täytyy aina muistaa, että ei ole sattumaa, että elokuvista jätettiin pois se, mihin kirjat lopetettiin. Koska ne kirjat tavallaan kertoi tietyn tarinan ja se oli erittäin tärkeää lopettaa konnun puhdistukseen. Jos sä et ymmärrä miksi, niin silloin on ehkä liian varhaista kutsua itseään miksikään vakavaksi otettavaksi Tolkien harrastajaksi. Sä ehkä diggaat niistä kirjoista. Vitsi, se on okei. En mä itse ole yhtään sen taitavampi, mutta niinku come on!